No niin, tänne on nyt saapunut tällaista ainetta. Tää on ihan jees. Pitäis varmaan vittu muuten sen verran jees saatana, että pitää varmaan ottaa vähän se vettä. Mä pilkoin yhden ihan pieniksi palasiksi ja mä yritin sitten tänne laittaa. Mä äsken tempasin turpaan tällaisen palasen tässä ja pureskelin. Niin onpa semmonen jännä maku kyllä. Täytyy sanoa, että jos tällainen pian palasaatana tuntuu kielessä ja näin poispäin, niin vittu. Mut oikeesti nyt löytyy kyllä sellainen aine oikeesti, että tätä tullaan käyttää. Tässä lukee, että se on varoitus, vältä ihokosketusta ja lasten käsiin. Tulisuusluokka 10+. Mutta kokeile varovasti kaikkea ruoanlaittoa, mutta siis jumalauta! Hirvittävästä tulisuudesta huolimatta herkullisen hedelmäinen ja harvinainen lajike. Ei sellaisenaan syötäväksi erittäin riittoisa. Vittu, jos mä otan tollasen pienen palasen, saatan, ja kielestä tuntuu, niin täytyy sanoa, että tää varmasti on riittoisaa kamaa. Kyllä tuntuu, vittu, en ois uskonut, saatana, että tää on näin vahvaa. Siis perkele! Mut tää on jotenkin vittu sellaista koukuttavaa ainetta kuitenkin. Täytyy nyt pari minuuttia ventata, mutta siis tämmönen pieni palanen tekee kuulkaas kutaa. Ei tää nyt niin kutaa tee, etteikö sitä voi seuraavaa. Kun en nyt ihan tiedä, kuinka nopeasti tää vaikuttaa, mutta en mä usko, että tää kovin nopeasti. Mutta ei tässä nyt vähäsen siinä on. Yksi tuli pilkottua ihan pieniksi palasiksi. Vittu, ei tää. Tää vaan pureskella kunnolla. Mä luulen, että kalapuikot ja makaryli rupee saamaan. Ei tos ollu edes mitään. Oikeastaan. Vähän sen polttaa suus, tuntuu sellainen jälki. Kyllä siinä muuten saatana oli. Otetaan vähän vettä. Mut kyllä mä rupeen tätä käyttämään. Mä olen sitä mieltä, että et kun me saadaan se tasaisesti sekoittumaan. Vittu, mä tempasin ton yhden perkele kokonaisen saatana tempasin. On ne vähän postissa kulkenut pitkän matkaa, mutta varmaan tehokin on voinut lähteä kävelemään, mutta yhden tempasin tähän satsiin. Ja jos mä saan ton sekoitettua tasaisesti, niin mä luulen, että se on sellainen kunnon satsi. Mä oletan näin. Otetaan, saadaan kylmää vettä. Kyllä tää on muuten ihan hengityskin tuntuu sellaiset. Ai. Nyt odotellaan, että se siinä rauhassa muhii. Vittu, uskaltaiskohan tällaista tempasta turpaa yhtä suoraan? Jotenkin ei oikein tunnu mielekkäältä nyt ainakaan tässä harjoittelun alkuvaiheessa, mutta jos joskus jonkun tällaisen tempaseen naamariin, niin ehkä mä tyydyn aloittamaan jollain saatana 1/10 tai jollain tällaisella. Mut sellainen raikas jälkimaininki oikeesti tulee. Ihan oikeesti. Ja jos muuten oikeesti haluatte itse näitä testailla, niin testatkaa nyt jumalauta vähän varovaisemmin. Jos tollanen pian palanen saatana tekee suuhun aika lailla tulisen tunteen, niin
mitä tämmönen yksi sitten tekee. Mut mä nyt testaan vittu tässä vähän kalapuikkoja höystettynä. Nää pitäis kyllä vittu saada vaan pienemmis, kun sä syöt tän kalapuikon tässä, niin siinähän nyt sitten käy semmonen ilmiö, että tuollahan sitä itse ärjyä kamaa sitten on jonkun verran. Ja. Itse asiassa ei tää on mistään kotosi, otetaan lisää. Punasta se nolla pitää. Hyvä tää saatana on. Kyllä vittu mun mielestä mausteissa pitää olla pontta. Eikä mitään perkele. Se ei saa olla semmonen, että se ei tunnu missään. Kyllä sen pitää tuntua. Vittu, mä olen sitä mieltä.